No niin! Tervepä terve taas jälleen kerran ja tutuksi ja turvalliseksi havaittu maanantain kauppakassivideo. Elikkä nyt on käyty taas tuossa Prismassa vähän ostoksilla näin viikkoon ja täällä on testituotteena tämmöstä tulossa. Elikkä paneeroitu porsaan file ja aurajuusto perunat. Se menee tästä, kun on vielä lämmin, kun tuo lämpö altaasta. Menee syöntiin heti. Sitten tää pullaleipää, totta kai. Otetaanpa tuolta. Tuohon noin. Näitä minä ostin viime viikolla, niin näitä vielä jäi. Se nyt saa olla hetken siinä. Sitten venäläistä meetwurstia leivän päälle. Ja sitten näitä vakiotuotteita. Elikkä kastissuikaleita. Pari pussia. Ja aurinkokasviksia. Kans pari pussia. Ja aamupuuroa. Elikkä tää on omenakanelia. Täällä on, tämä oli muistaakseni niin, että täällä oli, joo. Täällä on näitä. Valmiita pussukoita. Pari euroa oli niin aamuksi. Ja parit juustot, kun nää on aina loppu. Ja sitten täältä tää kylmä savua. Tämä on tosi hyvä. Minä oon nyt tykästynyt tähän. Ja toinen spesiaali ostos, mikä oli, niin on tämmönen. Elikkä rosollia. Tästä kun oli -30%, niin se saa olla siinä sitten. Elikkä taas. Semmonen parinkympi kaapakassi taas. Tässä täytyy ruveta syöntihommin. Kello alkaa olla jo yksi päivällä. Täällä on ollut vähän pakkasta. Aamulla heräsin tuossa, niin 8 näytti pakkasta mittaria. Autolla kyllä lähdin tuonne rällään, niin 7 näytti. Mutta joo, ei sitä sen enempää ja tämmönen video. Seuraavaksi tulee sitten jossakin vaiheessa niin tuo porsaanfile juttu. Täällä on nimittäin niitä testattavia tuotteitakin on vielä aika paljon, kun täällä on näitä lahjoituksiakin vielä testaamatta. Pitää tällä viikolla testata. Mutta joo, ei siitä sen enempi niitä. Seuraava video sitten vaan ja kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanavaa.